Mä oon Laura Karee ja toimin täällä Lilla Villanissa kulttuurituottajana. Ja semmoisena mä sanon, että se kulttuurituottaja on vähän semmoinen, että siinä tehdään kyllä vähän kaikenlaista. Että oon myös tuolla sitten itse kädet maalissa ja remonttihommissa ja ihan kaikkea mahdollista, mitä siihen liittyy. Ja se, että miksi mulle lasten kulttuuri on äärimmäisen tärkeää, juontaa siitä, että mä oon itse näyttelijäperheen lapsi. Ja mä olen siinä etuoikeutetussa asemassa ollut, että mä oon saanut olla teatterissa, saanut nähdä teatteria ihan siis tämän kokoisesta lähtien. Ja mulle se on niinku ihan ehdoton niinku semmonen elämän lähde, mistä mä oon ammentanut koko minun urani. Et nyt tämmöisenä 51-vuotiaana niin voi sanoa, että en mä olisi täällä, jos en mä olisi saanut sellaista lapsuutta kuin mitä minä olen saanut. Ja sen tärkeyden, mitä niinku lasten kulttuuri ja kulttuuri ylipäätänsä tuo meille ihmisille ja lapsille kasvaa siihen ja nähdä, mitä kaikkea sen pitää sisällänsä, koska siinä on niin laaja kirjo ja kaiken näköistä. Ja silloin niin kuin, ainakin nyt kun miettii, niin näkee niin kuin, kun on nähnyt paljon taidetta, nähnyt paljon kulttuuria, niin elämänkatsomuskin on hyvin laaja ja on ymmärrystä ja empatiaa ja luovuutta. Pysyy tässä maailmassa jotenkin kiinni, vaikka mitkä seinät kaatuu tai koronat tulee, niin jostain sen löytää sen voimansa, kun on kulttuurin parissa työskennellyt, koska se on jotenkin, sieltä pystyy ammentamaan monia asioita. Niin mä näen, että se, että meillä olisi kulttuuria, meillä olisi teatterikatsojia ja meillä olisi musiikin kuuntelijoita, niin se, että meillä täytyy olla todella vahva se, että meillä kulttuuri kasvatetaan lapsia, koska siitä se lähtee. Eihän me muuten sitä yleisöä saada, eikä me muutenkaan saada sitä tietoa ja taitoa ja sitä kaikkea osaamista sitten, jos ei meillä semmoista olisi. Että mä toivon, että se olisi vielä vahvemminkin esille tämä lastenkulttuuri.